Me oltiin Mirkun kanssa oltu Onnella vakkarikävijöitä jo monta vuotta. Sitten hän pääsi sisään tämmöiseen taidekouluun, sai uusia kavereita. Yhtäkkiä ei enää kuulemma kehdannut tanssia makareenaa pöydillä. Sitten yksi päivä hän sai mut houkuteltua tämmöiseen paikkaan kuin Puttes baari. Ihmettelin siinä ovella, että mikäs tämmönen yökerho oikein on, kun ei ole edes jonoa ovella. Eihän se mikään yökerho ollut, joku hikinen kellari ja siellä on jotkut tämmöiset pellet soittamassa levyjä kuin kuningaskalastajat. Outo musa soi ja jengi oli muutenkin ihan ahdistavaa. Siinä vaiheessa kun Mirkku rupesi flirttailemaan tälle kääpiölle, niin mulla leikkasi lopullisesti kiinni ja lähdin saman tien taksilla Tigeriin. Sitä mä vaan ihmettelen, että mikä oikein ihmisen saa tämmöiseen tilaan.